Mut sen mä takaan teille, että se viesti tulee aina perille. Se on ihan varma. Ja sillä on hevohelkkarin merkitystä, jos siitä puuttuu yksi sana. Jos ei se vaan häiritse sitä kokonaisuutta, niin mitä merkitystä silloin? Kyllä mä yritän. Tänään on perjantai ja tänään on oikeastaan naisten oikeuksien päivä. Isoin juttu siinä on se, että naisille pitäisi saada sama euromäärä palkkoja kuin miehille. Mä en näe mitään syytä, miksei voisi olla niin. Se on vanhanaikainen systeemi, missä me eletään. Meidän pitää uudistaa sitä. Mutta se ei ole se asia, mistä me puhutaan tänään. Tänään me jatketaan siitä koululaisten vaikeuksissa ja kuinka paljon ihmisillä on lukihäiriötä ja kuinka paljon mä itse törmään siihen lukihäiriöjuttuun. Joka päivä mä törmään siihen, kun mä kirjoitan jotain tekstiviestiä, jotain muuta, sieltä jää puolet kirjaimista pois, siitä tulee vääriä lauseita, vääriä sanoja. Ja kun mä twiittaan esimerkiksi, niin mun pitää 10 kertaa lukea, ne kuitenkin sille voi tulla joku virhe. Ja sit joku ilkkuu siellä Twitterissä, että Jallis ei osaa kirjoittaa. No eihän Jallis osaakaan kirjoittaa. Onko joku väittänyt, että Jallis osaa kirjoittaa? Mutta teidän pitää ottaa huomioon ne ihmiset, joilla on lukihäiriö. Ottakaa luokalla huomioon koululaiset, ottakaa luokalla huomioon, auttakaa niitä, tukekaa niitä. Ei se ole niin helppo elää semmoisen handicapin kanssa kuin lukihäiriönä, mutta siitä selvii hyvin. Mutta teidän pitää muistaa se, että kukaan ei tee sitä tahallaan. Kaikki yrittää parhaansa. Niitä ihmisiä ei saa kiusata, ei saa rähjätä niille, joilla on lukihäiriö. Koska niillä on tosi vaikeaa ja niillä on paljon vaikeampaa kuin niillä, jotka on hyviä ilmaisemaan itsensä kirjoittamalla. Mutta tietekö te mitä? Lukihäiriöiset voi olla hyviä tässä jossain muussa. Ne voi olla hyviä puhumaan. Ne voi olla hyviä pitää esitelmiä. Niillä on paljon muita semmoisia asioita. Ne voi olla fiksuja, ne voi olla myös tyhmiä, mutta niillä on paljon jotain semmoista, mitä taas jollain, joka on hyvä ilmaisemaan itsensä kirjoittamalla, ei ole semmoista. Mä tuun sit parin viikon kuluttua esittelemään teille apuvälineitä, millä lukihäiriöinen pystyy menestymään paremmin ja pärjää paremmin. Nykyään on tietokonesysteemejä ja on kehitetty myös semmoinen väline, millä lukihäiriöinen pystyy paremmin näkemään virheensä ja korjaamaan ne. Mullahan oli koulussa silleen, että mun piti opetella kaiken maailman sananlaskuja, sananparsia ja mitkä kirjoitetaan milläkin tavalla ja mä osasin ulkoa niitä juttuja, että mitkä sanat kirjoitetaan kahdellellä, mitkä sanat kirjoitetaan yhdellellä. Ja sitten kun mä kävin ruotsinkielistä kouluun vielä, niin ruotsinkieli on 10 kertaa vaikeampi kuin suomen kieli. Sitten opiskeluaikoina taas niin mun kesti ikuisuuden kahlata ne kirjat läpi. Mulla oli tosi vaikea, että mä luen tosi hitaasti. Siinä on paljon semmosia asioita, jotka on semmosia, joista joutuu sitten koko elämänsä kitumaan. Ja se on ärsyttävää, kun ottaa kirjan käteen ja alkaa lukea sitä, kuinka kauan se kestää päästä sen kirjan läpi. Siksi mä oon nykyään alkanut tekemään niin, että mä kuuntelen äänikirjoja. Vaikka nekin on hitaita, mutta ne on paljon nopeampi kuin kun mä luen. Ja silloin mä pystyn keskittyä siihen, mitä siinä kirjassa sanotaan, enkä siihen lukemiseen. Miettikää, kuinka monella tasolla lukihäiriöisillä on vaikeeta. Mä sanon SM-liiga ja mun pitäisi sanoa SM-liiga. Miettikää, kuinka pieniin asioihin tekin kiinnitätte huomioita mun puheeseen, mun sanoihin. Ja sitten Twitterissä te kiinnitätte huomioita siitä, että jos sieltä puuttuu joku sana tai joku pilkku tai joku, ja te sanotte, että mä en osaa kirjoittaa. En mä osaakaan kirjoittaa. Onko mä koskaan väittänyt, että mä osaan kirjoittaa? Mut sen mä takaan teille, että se viesti tulee aina perille. Se on ihan varma. Ja sillä on hevohelkkarin merkitystä, jos siitä puuttuu yksi sana. Jos ei se vaan häiritse sitä kokonaisuutta, niin mitä merkitystä silloin? Kyllä mä yritän löytää aina ne virhe, mutta aina ne ei vaan löydy, niin kuin te olette huomannut. Ei ole muuten eduskunnassakaan helppoa. Siellä on kauheat paperipinot ja niitä pitää lukea koko ajan. Niin miettikää, kuinka paljon aikaa mulla menee enemmän kuin niillä muilla kansanedustajilla. Kyllä sielläkin muissa on varmaan lukihäiriöisiä, mutta ei niin paljon. Lukeminen on vaikeaa, mutta se mitä mä tuun tekemään 2 viikon kuluttua, mä tuun näyttää teille semmoisen tietokoneohjelman, joka auttaa lukihäiriöistä. Palataan siihen 2 viikon kuluttua. Hyvää sunnuntai.